Keväänä kokoonnuttiin Vapaakirkon toimialajohtajien ja Porin Vapaaseurakunnan vanhimmisto ja näiden Satakunnan alueen työntekijöiden kanssa miettimään Porin kesäjuhlien teemaa. Ja tuli monta hyvää ehdotusta ja ajatusta, mutta tuntui, että se jotenkin kesti kauan tavallaan se, että mikä olisi semmoinen pyhän hengen niin kuin vaikuttama ja synnyttämä kesäjuhlien teema. Kun sitten oli tämmöisen joku kirjoittanut ehdotuksen, että mitenkä olisi, että korkeimman suojassa. Ja jotenkin se tuntui, että tässä on suorastaan niin kuin sellainen profetaalinen ja semmoinen kutsuva ja Jumalan aikaan saama teema. Ja ennen kuin oli Suomessakaan tapahtunut näitä traagisia tapahtumia Turussa ja näin, niin tuli tämmöinen ajatus kutsua ihmisiä korkeimman suojaan. Ja tuohon on psalmista 91 ja ensi kesänä halutaan kesäjuhlilla, totta kai tänään täällä ja joka puolella, olla kutsumassa ihmisiä korkeimman suojaan. Ja vaikka siinä psalmissa sanotaan, että hän sulillansa suojelee ja vaikka 1000 kaatuisi oikealta puolelta, 10 000 kaatuisi sinun ympäriltäsi, niin on tietysti tärkeää, että Herra varjelee meitä täällä ajallisessakin elämässä, suojelee ja varjelee ja saamme olla korkeimman suojassa siinäkin mielessä. Mutta tietenkin se kaikkein suurin turva ja suojahan on Jeesuksen nimen ja veren turva ja suoja. Että kun tämä ajallinen elämä vaihtuu Herran näkemiseen ja iankaikkiseen elämään, niin Jeesuksen nimen ja veren turvaten me pääsemme sinne määrän päähän Jumalan taivaaseen. Sitähän se niin kuin ihan ytimeltään on myöskin olla korkeimman suojassa. Kiitos Jumalalle. Ja mulla on tämmöinen ajatus tähän iltapäivään Jumalan sanasta, tähän teemaan liittyen. En nyt halua saarnata tästä psalmista 91, kun minua paremmat puhujat on tulossa sitten kesäjuhlille siitä puhumaan. Mutta yksi tällainen ajatus siitä, kun Jumala vapautti Israelin kansan sieltä Egyptin orjuudesta, joka oli kuva siitä, kuinka ihminen vapautetaan synnin kahleista ja orjuudesta. Jumala väkevällä kädellänsä vapautti sen, niin kuin on mahdotonta ihmisen synnin ja kadotuksenkin ikeestä päästä omin voimin. Tarvittiin Herran voimakas käsi irrottamaan israelaiset. Tarvittiin tietysti ihmisen vapaaehtoinen suostuminen siitäkin, kun tämä tuhoja enkeli oli siellä tuhoamassa niitä koteja taloja, joissa ei ollut sitä veren suojaa niissä pihtipielissä, jotka eivät olleet korkeimman suojassa. Tarvittiin tietysti se tahto ihmiseltä, että hän halusi, että hänen kotinsa ovet suojellaan siinä ne ovat verellä suojellut, niin totta kai siihen se täytyy ihmisellä jokaisella olla tämä oma valinta. Mutta ne pääsivät, jotka olivat veren suojassa, korkeimman suojassa, ne pääsivät sieltä lähtemään matkaa kohti luvattua maata, joka on taas vertauskuva. Kanaanin maa on vertauskuva taas siitä Jumalan taivaasta, johon me olemme matkalla. Matkalla Israel ylitti punaisen meren sieltä, ihmeellisesti meri jakaantui kahtia, ja Israel alkoi kulkemaan siellä erämaassa. Niin siihen Jumala ilmestyi. Ja täällä oli Jumalan käsky täällä toisen Mooseksen kirjan 25. luvussa. Jumala tahtoi, että israelilaiset rakentaisivat tällaisen ilmestysmajan, jossa he saivat tässä erämaavaelluksen aikana tulla kohtaamaan Herraa. Herra ei siis halunnut, että he harhailivat siellä erämaassa ja heillä oli ainoastaan se lupaus, että teidät vapautetaan ja sitten te tulette sinne Kanaanin maahan. Vaan Jumala halusi elää ja vaeltaa kansansa keskuudessa. Kiitos Jumalalle. Luen täältä toisen Mooseksen kirjan 25. luvusta Jumalan omia sanoja. Ja tehkööt he minulle pyhäkön asuakseni heidän keskellään. Tehkää asumus ja kaikki sen kalusto tarkoin sen kaavan mukaan, jonka minä sinulle näytän.
Niin tässä käskettiin, annettiin tehtäväksi israelilaisille rakentaa tällainen asumus, ilmestysmaja, jotta hän taitaisi asua kansansa keskellä. Ja totta kai me ymmärrämme sen, että tämä ilmestysmajan rakentaminen erämaavaelluksen aikana oli, niin kuin me tiedämme Raamatusta, se on esikuvallista siitä, mitä Uusi Testamentti sanoo. Ja kun ajatellaan, että Johanneksen evankeliumissa, kun Jeesus ilmestyi, niin siellä sanotaan, että sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Ja itse asiassa kreikan kielen sana käyttää, hän telttaili meidän keskuudessamme, siis Jeesus. Jumala lähetti hänet sieltä taivaan loistosta ja kirkkaudesta tänne ihmisruumiiseen, ja hän eli täällä 30 vuoden ajan meidän keskuudessa. Se oli Jumalan maja ihmisten keskuudessa, kun Jeesus eli täällä. Ja sitten hän meni kuolemaan Golgatan keskimmäisellä ristillä meidän puolestamme ja meni valmistamaan meille sijaa. Mutta kun hän sanoi, kun minä menen ylös, minä lähetän Pyhän Hengen alas olemaan teidän kanssanne aina ja ikuisesti. Ja nytkin me koemme tässä hetkessä Herran omina sitä, että hän on meidän kanssamme, niin kuin Jeesukselle annettiin nimi, Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Mutta näille israelilaisille annettiin tämä tehtäväksi rakentaa semmoinen ilmestysmaja, jotta Jumala oli siellä kansan keskuudessa. Ihmeellisellä tavalla se maja, kun se rakennettiin, sitä ei viety sinne keskelle leiriä, vaan vähän sinne ulkopuolelle. Sinne saatettiin mennä kohtaamaan Herraa. Ja joku voi ajatella, että kun Raamattua luemme, että millainen se oli, että totta kai se oli se hohtava kangas, peite ja se esipiha. Se oli tietyllä tavalla samanlaisista aineksista rakennettu, mutta se oli erotettu Jumalan kohtaamisen paikaksi. Ja Raamattu sanoo niin ihmeellisellä tavalla, että sellainen Herran kirkkaus loisti sen ilmestysmajan, että ihmiset tiesivät, mihinkä he tulevat. Ja kun mä oon rukoillut näiden kesäjuhlien puolesta, niin mulla on Jumala laittanut tämmöisen oikein ajatuksen, että hetkeksi aikaa sellainen halli ja ne kaikki olosuhteet, niin yhden viikonlopun ajaksi, niin siitä tulisi tällainen Jumalan kohtaamisen paikka. Sellainen ilmestysmaja, johon erämaassa vaeltava Jumalan kansa saa hetkeksi tulla levähtämään ja kohtaamaan Herraa. Oletteko yhtä innoissaan kuin minä? Kun tähän ilmestysmajaan käytiin sisälle, niin totta kai sinne käytiin portista sisälle. Jeesus sanoo, minä olen ovi, joka minun kauttani tulee sisälle, niin hän on löytävä pelastuksen. Jeesus on se ovi tänäkin päivänä Jumalan valtakuntaan. Tuossa ilmestysmajassa siinä oli sellainen valkoinen hohtava kangas niin kuin erottamassa sitä majaa, ja se oli se, mitä tavallinen kansalainen ekana näki, ja jotkut maailman ihmiset niihin näkevät vain Jeesuksesta sen, mitä nyt inhimillisillä silmillä voidaan nähdä ja kokea, ja monet ei sitten ymmärrä paljon mitään. Mutta kun Jeesus kutsuu ihmistä tulemaan, ja me, jotka olemme päässeet sisälle Jumalan pyhiin salaisuuksiin, haluamme niin kuin yhä syvemmälle ja yhä paremmin oppia tuntemaan Herraa. Mutta ensinnä täytyy käydä sisälle ovesta. Niin kuin tuosta tulimme ovesta sisään tänne tilaan, niin samalla tavalla Jeesus on tie. Kaikkein pyhimpään Raamatun mukaan Jeesus on Golgatan keskimmäisellä ristillä ristin kuolemalla aukaissut meille portin, aukaissut meille tien, jotta me saamme tulla Jumalan tykö. Me saamme olla siellä kutsumassa ihmisiä Jumalan valtakuntaan, ja ainakin se on minulla päämotivaatio järjestää juhlia. Nyt kun ihminen käy sisälle tähän, tai kävi siellä erämaavaelluksen aikana sisälle siihen esipihaan, niin ensimmäisenä, mikä häntä kohtasi, oli polttouhrialttari, jonka ihminen, kun tuli sinne, hän tuli uhraamaan, toi jonkun vohlan tai riippuen varallisuudesta, rikkaudesta, tuli sinne ja toi sinne polttouhrin syntiensä sovitukseksi. Raamatun mukaan, kun me tulemme Herran eteen, niin meillä on Raamatun mukaan yksi ainoa uhri jo annettu, Jeesus Kristus. Jumala antoi ainokaisen poikansa,
ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Meillä kaikilla on, kun me olemme tästä portista tulleet sisälle, Jeesus ovesta tulleet sisälle, me viemme Jumalalle tavallaan, meillä on Jeesuksen nimen ja veren turva. Ja me saamme ainoastaan kuorminemme ja ainoastaan huolinemme tulla siihen Herran eteen ja tuoda ne hänen alttarilleen ja tavallaan riisua ne kuormat. Ja sitten kun tämä polttouhri alttari oli siinä niin vaskesta tehty, niin sitten siinä vieressä oli tällainen vaskiallas, joka oli pesua varten. Siinä ihminen sai sitten pestä niitä matkapölyjä ja sen jälkeen vasta sai mennä sinne pyhimpään. Ja kaikkein pyhin oli sitten, minne ylimmäinen pappi sai mennä vain kerran vuodessa. Mutta tämä on edelleenkin jumalallinen järjestys. Uskoon tullaan vain ja ainoastaan Jeesuksen kautta. Tullaan siihen, että tunnustetaan synnit, peseytetään, puhdistetaan ja sen jälkeen aletaan palvelemaan Herraa hänen temppelissään. Porissa on järjestetty aikaisemmin 2 kertaa kesäjuhla. Vuonna 1956 ja 1974. Ja pikkuhiljaa olemme noista juhlista toipuneet ja nyt valmiina sitten taas järjestämään yhdessä teidän kanssa niin kesäjuhlia. Mutta vuonna 1956 kesäjuhlilla oli eräs 12-vuotias miehen alku siellä juhlilla mukaan. Hän oli siellä jäätelyä myymässä ja tikkareita siinä, mutta hän halusi illalla mennä kokoukseen sinne. Siellä julistettiin Jumalan sanaa ja Pyhä Henki avasi hänen sydämensä oven niin, että hän otti Jeesuksen vastaan Herrana ja vapahtajana. Muutama vuosi myöhemmin, kun tuli täysi-ikäiseksi, hän löysi ihanan vaimon, hän oli lähetystyössä Bhutanissa. Tämä nuorukainen, joka silloin antoi elämänsä Herralle, hän on ollut seurakunnassa, palvellut pitkään kirkkokunnassa hallituksen puheenjohtajana ja uskollisesti yli 50 vuotta paikallisessa seurakunnassa ollut mukana sen ratkaisun jälkeen, kun hän teki tuolla 56 juhlilla. Ja hän on täällä tänään meidän keskuudessamme Reino Aalto. Kannatti järjestää kesäjuhlat vuonna 56. 74 oli toiset kesäjuhlat Porissa. Siellä oli Synnyksen koulun pihalla oli paljon kansaa siellä ja eri puolelta tullut. Ja siellä myöskin istui sellainen 13-vuotias nuorukainen uskovan kodin lapsi, kuullut ennenkin, ollut pyhäkoulussa ja kuunnellut sanomaa Herrasta. Mutta joku siinä Porin telttajuhlien kokouksessa sai hänen sydämensä vakuuttumisen, että hänkin on syntinen ja hän tarvitsee pelastusta Jeesuksessa Kristuksessa vastaan. Ja se oli sellainen rauhallinen puhuja, Asko Kynjälä, tiedämme. Hän saarnasi siellä ja Pyhä Henki synnytti myöskin pelastuksen kaipauksen jälkeen. Ja sielläkin tämmöinen nuorukainen halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Hänestä tuli seurakunnan paimen ja työntekijä vuosikymmeneksi, kunnes hänestä vajaa 10 vuotta sitten tuli Vapaakirkon kirkkokunnan johtaja Hannu Vuorinen. Tullut uskoon edellisillä kesäjuhlilla. Kannattaako kesäjuhlia teidän mielestä järjestää? Se on sitä varten, että ihmiset tulisivat uskoon. Käyvät sisälle portista sisälle. Käyvät siellä, tuovat taakkansa Herran eteen. Ja Herra saa puhdistaa ja sen jälkeen mennään sinne pyhäkköön. Annetaan Herralle elämän käsi ja Jumala alkaa kuljettamaan siellä hänen työtänsä eteenpäin. Herraa ei nimittäin voi minun mielestäni palvella muuta kuin uskoon tulleen Jumalan papit. Me olemme kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuus kansa ja teemme siellä pappispalvelusta siellä pyhässä, mutta olemme tämän tien kautta kulkeneet. Vuonna 1986 oli kesäjuhlat Helsingissä. Sinnekin lähti tuolta Parkanosta sellainen nuori perhe sinne mukaan juhlille. Se oli isä ja äiti ja 3 lasta lähti
menivät sinne, vastasivat auton ja tai junalla menivät sinne juhlille ja siellä oli hyvät juhlat siellä. Ja silloin nämä uskovat vanhemmat päättivät, että he haluavat keskimmäiselle pojalle, joka oli silloin 7-vuotias, he haluavat ostaa kesäjuhlilta hänelle Raamatun lahjaksi. Että poika, joka oli juuri oppinut lukemaan, saisi hyvää luettavaa, ei mitään Harry Potteria, vaan saisi hyvää luettavaa junamatkalle ja elämän eväitä. Ja niin tuo pieni lapsonen alkoi lukemaan sitä. Herra teki niin viisaaksi, että hän ymmärsi ottaa vastaan Jumalan sana, joka tekee viisaaksi niin, että ihminen ymmärtää antaa elämänsä Jeesukselle. Tasan 20 vuotta myöhemmin, siis vuonna 1986, tuo lapsonen sai Raamatun. 20 vuotta myöhemmin, vuonna 2006, Helsingissä kesäjuhlilla tuo nuorukainen oli juuri valmistunut vapaakirkon pastoriksi ja halusi antaa siellä todistuspuheenvuoron, että 20 vuotta aikaisemmin näillä samoilla kesäjuhlilla vanhemmat ostivat Raamatun, joka teki viisaksi niin, että hän sai tulla uskoon ja heräsi jano lukea Jumalan papiksi ja antaa elämänsä Jumalan valtakunnan käyttöön. Ja tuo mies on tässä juuri puhumassa teidän edessänne. Samassa kiitollisuudessa kuin tässä nämä muutkin varmasti ovat. Siis kannattaa järjestää kesäjuhlia. No ei tästä kesän, mutta siis tämä mitenkä mahtaa, mitä Jumala tekee? Mitä Jumala vaikuttaa? Tämä on siis aivan niin kuin juhlien tarkoitus on se, mitä Jumala siellä aikaan saa ja vaikuttaa ihmisten sydämissä ja mielessä ja ennen kaikkea pyhässä hengessä vaikuttaa siellä edelleenkin näitä samoja tekoja. Jumala tekee, hän pelastaa, parantaa, puhdistaa ja tekee tätä ihanaa työtänsä. Mutta mun varsinainen tekstini löytyy siis täältä toisen Mooseksen kirjan 35. luku ja 30. jae ja siitä 36. luvun jakeeseen 2. Mooses sanoi israelilaisille, Herra on kutsunut nimeltä Besalelin Huurin pojan Juudan heimosta. Herra on täyttänyt hänet Jumalan hengellä niin, että hänellä on viisautta, ymmärrystä, tietoa ja kaikenlaista taitoa suunnitella ja valmistaa esineitä kullasta ja hopeasta ja vaskesta, työstää ja kiinnittää jalokiviä, veistää puuta ja tehdä kaikenlaisia taitoa vaativia töitä. Hänelle ja Oholiabille Ahisamakin pojalle Daanin heimosta Herra on antanut myös kyvyn opettaa muita. Hän on täyttänyt heidät viisaudella niin, että he osaavat tehdä kaikenlaisia töitä, niin sepän suunnittelijan kankurin kuin kirjokankaidenkin kutojankin, joka kutoo kankaita sinipunaisista, purppuranpunaisista ja helakanpunaisista langoista sekä pellavan langoista. He pystyvät suunnittelemaan ja tekemään kaikenlaisia töitä. Besalel ja Oholiab sekä kaikki taiteilijat, joille Herra on antanut viisauden, ymmärryksen ja kyvyn valmistaa kaikkea, mitä pyhäkköpalveluksessa tarvitaan, tehköön kaiken niin kuin Herra on käskenyt. Mooses kutsui Besalelin ja Oholiabin ja kaikki taiteilijat, joille Herra oli antanut viisauden, kaikki joiden sydän kehoitti heitä yhtymään työhön. Tällainen oli siis Jumalan suunnitelma, että tuli tämä ilmestysmaja rakentaa Jumalan kohtaamisen paikaksi erämaan vaelluksen aikana. Ja Jumalan pyhä henki saa aikaa vain hänen läsnäolonsa, mitä ei kukaan ihminen aikaan saa. Mutta Herra oli sitoutunut olemaan ja elämään siellä kaikkein pyhimmässä oli ne liiton arkut ja ne lain taulut siellä niin se oli se Jumalan kohtaamisen paikka. Mutta Jumalakin tarvitsi siinä, kun rakennettiin sitä, niin tarvittiin kaikenlaisia ihmisiä, hyvin monenlaisia eri taitoja, jotta saatiin rakennetuksi se mahdollistettua se Jumalan kohtaamisen paikka. Tässä kun
kun tätä ilmestysmajaa rakennettiin, niin Jumala kutsui nimeltä. Ja Jumala tarvitsi, Jumala kutsui nimeltä ja aivan kuin herätteli ihmisiä, että kellä oli minkäkinlaisia leivisköjä tulla tähän ja rakentamaan sitä, mahdollistamaan sitä, että oli se Jumalan kohtaamisen paikka. Ja jotenkin mä ajattelen sitäkin, että kun tässä Satakunnassa ja eri puolilla meitä, niin täällä on valtavasti sellaisia leivistöjä, niin ajattelen, että eikö ole ihana asia, että me voidaan olla tietyllä tavalla niin kuin myöskin kätten ja jalkojen ja sydämen töiden, mitä vain tällaista taidollisuutta oli, niin Jumala tarvitsi sitä käyttöönsä. Jumala kutsui nimeltä. Sanoi tässä näitä henkilöitä nimeltä, joilla oli sitten tähän tehtävään taitoja. Ja mä en tiedä, että minkälaisia taitoja sinulla on, mutta jotenkin se, että näitä leivisköjä, mitä Jumala on antanut, niin me saamme olla niitä antamassa Jumalan valtakunnan käyttöön. Ja se on niin kuin ihana, valtava asia. Minäkin olen myynyt kesäjuhlilla makkaraa, siis muualla paikkakunnalla ja monenlaista sellaista käytännön työtä. Ja en ajattele yhtään, että se olisi jotenkin, että kun ei nyt ole, ne on puhujaksi kutsunut, että se olisi jotenkin niin kuin vähempi arvosta, vaan sitä, että on saanut olla siinä mukana ja saanut olla siinä palvelemassa. Ja juuri tätä, niin kuin tässä näitä kutsuttiin. Herra antoi viisauden heitä ryhtymään työhön. Tuossahan kävi, mä en nyt viittinyt lukea, olisi ollut tietysti hyvä lukea. Siellä Jumala vaikutti niin, että kun ne toi kaikenlaisia lahjoja ja toi niitä kaikkea, niin jossain vaiheessa kävi ne työntekijät sanomassa Moosekselle, että nyt on liikaa näitä työnkantajia ja näitä, että nyt ei niin kuin enempää pystytä käyttämään. Niin, kun Jumala oikein vaikuttaa ja innoittaa, niin käy niin kuin eräälle vapaakirkollisen lähetystyöntekijälle, että kun se oikein innostuu avioliitoista, niin kuin toisten, niin kuin ne itse ollut naimisissa, mutta 75-vuotiaana ne kirjoitti avioliitto-oppaan kuitenkin. Että sitä ei tiedä, kun Jumala alkaa niin kuin innoittamaan ja vaikuttamaan, niin se voi mennä vähän niin kuin jo tulvia sieltä niitä lahjoja sieltä, että mitä ei tiennytkään, että on. Niin kaikenlaisia tällaisia tarvitaan. Jotenkin nämä kaksi asiaa on ollut itsellä mielessä, että nämä kesäjuhlat, me ollaan nyt tässä vähän niitä teemoita, että se voisi olla sellainen Jumalan ilmestymisen alue ja paikka, jossa ihmiset saisi tulla sisälle, saisi tulla puhdistumaan, peseytymään matkapölystä ja kun Jeesus on avannut tien sinne pyhäkköön ja kaikkein pyhimpään, jossa me saadaan kuunnella Jumalan sanaa, olla virvoittamassa musiikissa, hänen läsnäolossaan. Se on se ydin, sitä varten kaikki on. Mutta tässä sanottiin, Jumala vaikutti niin, että haluttiin olla siinä omalla taitollaan kaikenlaisissa tällaisissa töissä mukana, niin siinä me saadaan kaikki olla. Jumala ei ole väärä mielinen, että hän unhottaisi meidän vaivan näkömme, niin kuin Raamattu sanoi. Ja olisihan se ihana asia, että sitten aikanaan voisi vaikka joku nuorukainen, lapsukainen, minkä ikäinen vaan tulla uskoon ja sitten kuultaisi se, että mikä oli sitten mihinkä Jumala vei suurta suunnitelmaansa pitkin. Ja niin kuin laulussa sanotaan, sain kutsun käydä kulkemaan tätä rikasta ja ihmeellistä tietä. Niin. Tämä on valtavasti ollut innoittamassa. Joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtian varjossa yöpyy. Sanoo hän, Herra on minun linnani, turvapaikka.
poika ja Jumalani. Tahdon aina asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Sinut päästähän pois paulastaan, sulillansa hän sua suojelee. Alla siipiensä olet turvassa, kilpi on uskollisuutensa. Tahdon aina asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jossa, käsi Herran kun mua suojelee. Ethän pelkää sä yön kauhuja, et kurjuutta kulkutautia. Tuhat kaatukoon vaan sinun sivuiltasi, ei se horjuttaa voi rauhasi. Tahdon asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Tämä laulu on sanoma Jumalan sydämeltä. Laulu, jonka sanoilla Jumalan ihmiset kertovat kokemustaan rakastavasta taivaan isästä. Vaikka tänään pelkäisit antaa elämääsi hänen käteensä, tahdon sinun kuitenkin tietävän, että luottamus Jumalaan on uskovan ihmisen sielussa kuin väkevä virta, silloinkin, kun pimeyden voimat riehuvat, elämän myrskyt pauhaavat tai sairaus koettelee. Isän rakkaus on Jumalan ihmisen arkitodellisuutta. Koskaan et voi paeta elämän kovia lyöntejä, mutta voit voittaa vain hänen kanssaan, hänen, jolla on valta ja voima, eikä hän jätä sinua koskaan yksin. Enkelvartio käy teilläsi, ettei jalkasi loukkaantuisi, kädet rakkaat kantavat suojaten yli kuilujen vaarallisten. Tahdon aina asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee.